Iskelmäviikko ja perjantai-ilta pikkuhiljaa tuossa hiipii. Tässä vieressäni on Annika Eklund. Tervetuloa Kiuruvedelle. No kiitos paljon. Ekaa kertaa Kiuruvedellä, hei. Aika mieletöntä. Tuossa juuri eilen mietittiinkin, että ootko käynyt, mutta näin pääs käymään, että nyt on eka kertaa. Joo, nyt on eka kertaa. Että just mietin, että lavatehtikisat oli silloin 90-luvun lopulla ja silloinhan alkoi pyöriä nääkin festarit Kiuruvedellä. Että jo oli aikakin päästä tänne vierailemaan. No lavatähtikisan voitto sinulle napsahti silloin 90-luvun puolella. Minkälainen merkitys sinulla sillä oli sinun urallesi? No se oli kyllä itse asiassa tosi iso merkitys. Eli sitten sitä kautta pääsin levyttämään. Eli silloin tuomaristossa oli Timo Lindström ja Timo oli levytuottajana Fazerilla. Eli Warner Music oli mulla levyyhtiönä siitä lähtien 15 vuoden ajan. Et siis oli tosi iso juttu se lavatähti. Plus, että pääsi sitten kiertämään keikkoja ihan koko Suomen laajuudella. Että sitä ennen mä olin tehnyt enemmän Vaasassa ja siinä kotikaupungin lähellä keikkoja, mutta että sitten laajeni kenttä. No aika pitkä ura jo takana nuoren ikäisenä, niin minkälaista tuo on ollut nämä vuodet? No siis kaiken kaikkiaan ihania vuosia, aivan ihania. Ja tämä kesä varsinkin on luova ihana, että nyt on sillä poikkeuksellinen kesä tavallaan tuntuu niin kuin olisi aloittanut taas uudestaan, että mä oon ollut monta kesää teatterissa, tehnyt kesäteatterihommia. Nekin on aivan ihania, mutta nyt mä päätin, että mä teen pari kesää pelkästään keikkoja, koska sitten se kesäteatteri sitoo koko kesäksi. Siinä ei ehdi sitten keikkailla, niin nyt taas kierretään pitkästä aikaa ja on ollut kyllä ihan huippukeikkoja, ihan uutta yleisöä ja uusia tilaisuuksia ja tapahtumia niin kuin tämäkin. Vuosi on ollut? Vuosi on ollut aika semmoinen vaihtelevanlainen, että alkuvuosi oli keikkojen suhteen tosi hiljasta, että en tiedä vaikuttiko sitten vielä noi koronavuodet vai mikä siinä nyt vaikutti, joku lama tai mikä liian, mutta että nyt kesä on taas ihana ja sitten syksyllä jotenkin vauhti kiihtyy, että julkaisen uuden albumin lokakuussa ja marraskuussa on FinHits konserttikiertue, että kaikkea kivaa vielä tiedossa. No sinulta on tosiaan ilmestynyt useita upeita hittejä, Shanghain valot, Euroviisukappale ynnä muuta. Kuullaanko niitä kenties tänään tuolla areenalla? Joo, tänään nimenomaan noita omia levytyksiä soitetaan ihan kautta linjan tuolta alkuvuosista ja sitten ihan uuttakin musiikkia, mitä nyt sitten syksyllä julkaistaan. Ja sitten näitä tuttuja hittejä kuullaan myös, Sinussa on jotain ja Shanghain valot tietenkin ja vähän fin-hittejä, ainakin tuo disco potpuri ehkä soitetaan. Minkälainen bändi sinun mukanasi kiertää? No me ollaan tehty Jussin ja Luisin kanssa jo vuodesta 2006 lähtien. Että ne on pitkäaikaiset kaverit ja tutut ja Jussi on siis myöskin mun puoliso. Meillä on kaksi ihanaa lasta ja me ollaan pitkään tehty myös duokeikkoja. Että sitten välillä kun on ollut vähän hiljaisempia vuosia, niin ollaan sitten duetoitu. Että Jussi soittaa kitaraa ja Luisi on bassossa ja sitten meillä on rummuissa Juha. Nyt mennään ihan tämmöisellä vähän niin kuin rockitrio pohjalta, että meillä ei ole pianistia tänä kesänä ollenkaan. Kitara, basso, rummut ja sitten paljon stemmalauluja. Kuulostaa hyvälle. Tuon FinHitsin mainitsitkin tuossa, minkälainen juttu on luvassa siis syksyllä? Mä vähän jotain tiedän, mutta kaikki kuulijat ei tiedä. Joo, eli siis FinHits, niin kuin tämä niin kuin perinteinen FinHits albumikokonaisuus julkaistiin ekan kerran vuonna 1974. Eli nyt on niin juhlavuosi. Ja sitten Warner antoi meille luvat käyttää sitä ihan alkuperäislogoa ja näitä alkuperäisiä lauluja. Meitä on Sami Hintsanen, Niina Tapio, Tomi Metsäketo ja minä. Ja ollaan sitten isolla orkesterilla. Jari Puhakka on siellä kapellimestarina. Niin esitetään näitä ihan siis alkuperäisiä FinHittejä. Juhlitaan tätä FinHitsien juhlavuotta. Kuulostaa mahtavalle, se kannattaa siis googlettaa ihan selvästi. Kiitoksia oikein paljon ja kivaa kesää sinulle. Kiitos, ihanaa kesää kaikille.